Multa tultiin kysymään sitten Instagramissa, että Jusu, haluatko F31-330D koeajoon? Sit mä olin silleen, että tämä kuulostaa eeppiseltä. Tää on siis neliveto ja 355 hevosvoimaa, eli pitäs lähteä ihan semisti. Et meitsi on nyt sit pirkka meihemi. Tässä autossahan olisi vakiona 258 hevosvoimaa, mutta sitä on kevyesti kutiteltu. Tästä tulee lista kutituksista. Darkside cooleri, RM Motors downpipe, muokattu turbo, turbon siivet, pillettisiivet suluissa AMG ja ohjelma. Tehoa on se 355 heppaa ja vääntöä 708 Nm. 0-100 on 4,3 sekuntia. Heipä hei, olemme tulleet testaamaan tämmöisen tällä kertaa. Woo, jippii! Olemme autovarkaissa. En myönnä rikosta. Sitten tätä ajettiin näin. Ootko Heikki valmis kuolemaan tänään? Kyllä vaan valmis kuolemaan, kunhan ettei musta vihannesta kumminkaan. Se on tärkeä. Niin, kunhan ei tuu vihannes, niin kaikki on ihan ok. Täytyy kyllä sanoa, että vähän kuumottaa tämmönen auto. Tää on nyt tehokkain auto, milloin on ikinä ajanut. Et toisena on Fajan 3-litrainen 730D, mut siinä oli vaan se 250 heppaa, niin tässä on sit kuitenkin joku 100 enemmän. Mut ehkä me selvitään, ehkä me ei kuolla. Tai pyrin ainakin mahdollisimman hyvin olemaan kuolematta. Ajetaan tästä vaan tää. Ajetaan tästä suoraan. Vittu. Tää on vielä ilmastointi ottaa pois sieltä ihan oikealta kulmasta niistä. Se AC pois, niin saat vielä vähän enemmän höpöä käyttöön. No niin. Ja tämähän on sitten oikein niin kuin ekologistinen ekologidiisseli, eli tää tuppaa, kun painat kaasun pohjaan, niin vähän mustaa savua. Sitä ei kannata videoilla pelästyä eikä mitään. Se kuuluu näihin viritettyihin dieseleihin. Siellä on Heikki. Kyllä se lähtee. Näin olisin voinut kuvitella, että 350 heppaa lähtee, mutta no niin, bemarit on aina semmosia niin tasaisia, että tää vaan liitää tässä ja tää tuntuu semmoselta, että nää tehot on silleen hallittavissa aika helposti, niin ei se kyllä kuumota niin paljon kuin mitä olisi voinut kelata. Nyt jonkun pitää sitten heittää mulle ajoon joku tehomersu, koska oon ajanut vaan yhdellä mersulla. Se oli joku semmonen ihan ripulimersu. Paskin auto, millä on ikinä ajanut. Tässä on paha. Ei päästä nyt pommittamaan Heikin ohi. Nyt on surullinen case. Ne on jäänyt jonkun mersun taakse jumiin. Kyllä täällä vaan muitkin hienoja autoja kulkee, niin kuin tuo ransiitti tuo. Tuoset liikenteenjakajat on Arsin arkkivihollinen. Se on ajanut niitä päin. Siinä on sporttinappi, siinä painat kaksi kertaa sitä. Sitten, joo, offi tulee sinne. Painat vasemmalla jalalla jarrun niin pohjaan kuin jakset. Ja painaa oikealla kaasua, sillä aika nopeasti saat painaa. Juu. Kokeile. Joo, hyvä. Ja sit päästä. Kivasti. Paljon, tiedätkö monta sekuntia on 0-100? Noin 4. Se on paljon mukavempi ajaa, kun painat kaksi kertaa sitä normaalia alaspäin. Noin. On komfortilla ja sitten sporttivaihteet. Sillä on mun mielestä ainakin ihan mukava ajella sillä vähän haipakkaa. Mitä tää nappi siis muuttaa? Se muuttaa, kun sä painat sen Sport Plusalle, niin se muuttaa, sulta lähtee 30% luistonestoa pois, eli se auttaa launchaamiseen, eli se antaa vähän niinku renkaiden pyöriä tyhjää ja sitten se jäykistää sun rati ja muutenkin laittaa tuota moottoria vähän niinku sille moodille, että nyt mennään ja annetaan se kaikki. Mut sen mä sanon, että tää vaihtaa paljon paremmin kuin se E92, että siinä on jotain semmosia random, kun se on sportilla, että se nykii tai jotain, joo, miettii vaihteiden kanssa, niin tää vaihtaa tosi nätisti. Joo, siinä on sellainen, että tässä on Z-appä painelaatikko, joka on 8-vaihteinen painelaatikko. Niissä E-sarjan vanhoissa, niin niissä on vaan 6-vaihteinen se painelaatikko ja se sporttimoodi, niillä se rykii niitä vaihteita sisään, koska tää on kaksoiskytkin automaattivaihdelaatikko, niin tää on tämmönen sulava smoothi, että kun ajaa normaalisti, niin sitä vaihteiden vaihto ei juuri tunne. Täällä on takapenkki. Takapenkillä voi istua. Täällä on hyvin tilaa. Minä olen Manletti. Minä mahdun hienosti istumaan mihin vain. Sitten täällä on penkit. Täällä on ohjausratti, Harman Kardonin soittimet, eli pitäisi popittaa hyvin, pitäisi sanoa pum pum. Suppari on huollossa, siinä on vaan piu. Tänne voi laittaa tavaroita. Se on mitä takakonteilla tehdään, sinne menee tavaraa. Älkää ikinä ostako F31, missä on sähkökontti, koska ne ei toimi. Katsotaan mitä tapahtuu. Ahaa, se jää siihen. Toimiiks tää? Toimii. Tää toimii kumminkin.
on Pemareissa ominaisuus. Sinne saa nopeasti kidnapattua jotain lapsia, tiiäkö? Voi heittää tonne vai lähtee. Sit voi heittää tän vaan tän päälle. Sit ne ei näy ollenkaan. Niin ne ei näy tonne. Tää on suunniteltu lapsien varastamiseen tää auto. Tää on optimoitu juuri siihen.